No niin, nyt ollaan täällä Kiuruvuoren Metsolassa ja siellä on rakettitukun tuota piste ja siinä on ne minun lahjakortit 3,5 sadalla ja tiedäpä minä on sitten, katsottapa onko se lista tallessa, on. Tuosta annetaan Joonille lista, niin Jooni alkaa sitä. Eli viippi, se on se kuuluisa viimeinen pommi aina tuo, pata, isoin pata, mitä saa rakettitukulta. Idä ihme. Tämä oli sitten uuttus tälle pojalle. Joo, se on uuttus. Uuttuspata. Idän ihme. K18. Noihin tuli aina kaksi sitten noita jättiraketti, titaani. Oliko sinne mitä K82 oli? On joo. Ja tuo oli kansa uutuus tälle vuodelle. Okki dokki. Eiköhän sitä niillä pärjätä. Pärjätä tuossa. Mutta tosiaan Kiuruvuoren Metsolasta niin löydätte rakettitukun raketit, jos haluatte tulla ostelemaan. Joo! Siinä on nyt 3,5 sadan lahjakortti käätetty, eli isot kihot. Se oli muuten tämän vuoden uutuus. Uusia, mitä on tullut. Tornadopataa. Sitten on pari nitropurkkia, värikuulat, idän ihme, tuo pata oli kansa uuttuuspata, okidoki, sekin on uusi tuote, tunderpata, revoon tulet, sitten on pari noita K18 pattoja, sain sanoa, koska minä tuon tornadoja. Ja sitten vippi. Vippi on aina niin perinteisesti lopussa ammuttaja. Titan rakettia. Aina tuli kaksi K18 mukana kaksi jättirakettia. Eli tämä Kosmos on kansani uusi tuote, mikä on tälle vuodelle. Ja siinä nyt on 5 jättirakettia sitten ja sitten tuommoinen patateline vielä, mihin saa nuo padat asetettua turvallisesti. Sittenhän oli vielä niin suojalasit totta kai. Mutta siinä on 3,5 euron setti ja minkä rakettitukulta sain, niin joka vuosi on saanut se. Joka vuosi on rakettitukulta saanut se 350-400 euroa. Niin niilläpä minä olen paakotellut, että itse en ostanut yhtä pommia. Että lasten ilos kuule paakuttele aina sitten näillä, ja mitä on suonut. Mutta se ei niillä, katsotaan sitten, eiköhän niistä video sitten kyhäätä. Mutta ei mitään kuin näihin kuvia ja tunnelmia kohti uutta vuotta.